Joo, aloitellaan rukouksella tosiaan. Kiitos Herra siitä, että saadaan Herra sun kanssa yhdessä tehdä tätä hommaa. Kiitos siitä, että me saadaan kongaantua sun nimessä ja me saadaan Herra puhua sinusta. Me saadaan puhua sitä, mikä Herra korottaa sinua ja sinun nimeäsi. Me ei haluta ottaa mitään kunniaa itselle, vaan me halutaan Herra ohjata kaikki kunnia sinulle, kaikesta mitä sinä olet tehnyt ja tulet tekemään. Ja kaikesta Herra siitä, mitä me tullaan todistamaan sinusta, niin se on kaikki sinun ansiota. Me ei olla itse tehty mitään, mikä olisi semmoinen, mistä me haluttaisiin kerskailla tai puhua, vaan me halutaan puhua sinusta ja tuoda ihmisille tietoon se, Herra, mitä sinä teet ja mitä sinä pystyt tekemään. Ja sen, että Herra, sinulle kaikki on mahdollista. Ja siellä, missä Herra, sinä olet, niin siellä todella tapahtuu. Siellä tapahtuu asioita, Herra. Kiitos siitä todella, että siellä tapahtuu asioita ja todistuksia, Herra. Kiitos niistä kaikista. Siunataan tämä tämänkertainen meidän keskustelut, Herra, ja kiitos siitä, että sä oot ohjaamassa meitä tänään. Jeesuksen nimessä. Tässä on summaruumina ne jutut, mutta käydään sitten vielä lähemmäs, siis kunnolla sitten yhdessä vielä. Mutta meillä oli vähän erilainen Bible tuolla Raamissa silloin. Siellä oli todistuksia paljon. Ja Pyhänkin ohjelmakin mentiin todistuksia kuuntelemaan, kun ne on tosi hyviä. Että ei ole vaan niin kuin se sana, vaan näkee, että miten se muuttaa sitten elämiä oikeasti. Niin tässä on hyvä. Tästä taas se Mahin todistus, joka oli ekana siinä. Vapaus ja tuli, Jumalan tuli lopultakin. Saatana kidutti lääkäriä 6 vuotta, jotka johtivat sanoin kuvaamattomiin kipuihin kehossa, johon edes jolle ei ollut mitään lääketieteellistä selitystä. unettomuuteen ja hitaaseen matkaan kuolemaan kohti, kunnes Jeesus Kristus kohtasi. Ja kuuntele ihmeellinen todistus Jumalan voiman ilmenemisestä 26. tammikuuta 2025. Jeesus on elossa ja vapauttaa vangittuja, jopa sellaisia, mitä magneettikuva ei pysty todentamaan. Me olemme tulleet Sioniin kohtaamaan todellisen Jumalan, joka on erikoistunut syssäämään syrjään kaikki murheet ja kivut ja antaa pelastuksen, parantumisen ja kasteen pyhällä hengellä ja tulella. Tämä on hyvä. Sitten tässä on myöhemmin se hebrealaiskirjeen paikka siitä Sionista. Luotte vaikka myöhemmistä luvusta 12. Mutta niin, vähän monisanaisemmin tuosta, että niistä todistuksista mitä oli. Kuka haluaa aloittaa? Mitä on mielessä? Ja siitä yhdestä todistuksesta, mistä tässä oli mainintaa, niin voisi ehkä lisätä siitä tosiaan, että hänellä oli semmoinen tilanne, että Herra oli häntä 10 kuukautta kutsunut tosiaan tulemaan niin kuin yhteyteen. Ja siinä oli, vihollinen voi tuoda mitä eriskummallisimpia asioita siihen niin kuin väliin tavallaan, että ei pääse tulemaan. Tulee kaikenlaisia tämmöisiä tunteita ja muita, mitkä tulee haittaamaan ja unohtamista ja kaikkea. Vihollinen vaikuttaa siihen, että ei pääse Pyhänkin sitten muistuttamaan tosiaan siitä tapaamisestakin, niin voi mennä ohi se kelloaika ja muuta. Että niin kuin todella monenlaisia varmasti syitä. Että ei varmaan ole sama syy ollut joka viikko hänellä, miksi hän ei ole päässyt tulemaan 10 kuukauden aikana. Ja se, että niin kuin 10 kuukauden jälkeen, sit kun hän tuli paikalle tosiaan, niin myöhemmin ymmärretään, miksi se vastustus oli hänellä niin suurta siinä, koska siinä yhtenä päivänä hänelle tapahtui niin paljon silloin, kun hän saavui paikalle. Ja vihollinen yritti väittää jopa, että se ei ole Jumalan tahto, että hän pääsee sinne paikalle sen takia, koska se oli niin vaikean oloista päästä jostain syystä sinne paikalle järjestää se, että pääsee paikalle. Että kaikenlaista pystyy vihollinen laittamaan tosiaan tielle. Ja hänen miehensäkin oli jopa sitten häntä rohkaissut menemään niin kuin näihin hengellisiin asioihin, kun oli ollut niitä oireita kaikenlaisia, mihin ei ollut löytynyt mitään niin kuin apua tai muuta. Että ne oli ollut niin kummallisia, että hänen mieskin oli ollut vähän niin kuin sitä mieltä, mä ymmärsin ainakin näin. Niin, että tämä on joku hengellinen tässä tämä, tai miten hän ymmärsikö, että sielullinen hän juttu, mutta ymmärsi itse tämä nainen, että hengellinen. Niin, asia ja että mies ei itse käy missään säännöllisessä seurakuntayhteydessä tai muussa, mutta silti hän oli sitä mieltä, että kannattaa nyt ainakin kokeilla myös tätäkin vaihtoehtoa, että kannattaa nyt varalta mennä sinne seurakuntaan ja katsoa, jos siitä voisi olla apua tähän sun juttuun, että tämä on niin pitkään vaivannut sua, nämä asiat ja oireet ja kivut ja muut. Ja sitten hän tosiaan tuli ja sitten oikeastaan niin kuin ekalla käynnillä niin kuin Herra kohtasi hänet niin, että niin vahvasti, että oikeastaan kaikki muuttui hänen elämässä niin kuin lähes melkein yhdessä päivässä oikeastaan.
ketkä oli silloin paikalla siellä, niin muistatteko, mitä siinä kävi? Mä oon kuvaillut, kun mä oon kertonut evankeliumin niin tämän tarinan useamman kerran, mutta eikö me kaikki ollut silloin paikalla vai? Mä olin etänä. Sä olit etänä Juu. nimenomaan. No hauska, sä voisit kertoa siitä näkökulmasta. No onko se, kun me oltiin paikalla siinä? Eikö sä istunut, kun Mahi istui siinä sohvalla? Istuiko sä Mahin vieressä? Ei kun Maria istui Mahin vieressä. Ja sä istut niinku siellä Andrewn vieressä? Joo. Eli sä oot niinku yhden henkilön päässä siinä. No mitä sä kuvailisit? Mitä sä näit, kun me rukoiltiin Mahin puolesta? Ja miten niin, kun Mahihan selitti siinä, että hän tuli paikalle, hän henki koki Jumalan läsnäolon. Ja Juhani jakoi sanaa ja se kosketti häntä suoraan, puutteli häntä suoraan, sekin oli itselle rohkaisuksi, että kuulet, että aihe, pyhä kiitos pyhä henki, siitä en muista, että suorattaa mikä oli se aihe sillä kerralla. Ja sitten, että kun sitten yhtäkkiä että ei vaan käyväänpä läpi, että kuka sinä olette, käytiin nimikierros. Sitten kun mentiin hänen kohdalle, niin Andrew sanoi, että ei vaan mennä, täytyy rukoilla. Niin, ja siitä sitten, mitä sinä näit ja koit? No hän sitten alkoi itkeä jossain vaiheessa rukouksen aikana. Ja sitten myöhemmin, ja sitten hän oli myös itse sanonut, että hän tärisi, kun hän oli Jumalan pyhän hengen voiman alla, niin hän sitten alkoi täristä. Ja sitten rukouksen aikana hän sitten alkoi itkeä. Ja sitten ja hän myös sanoi, että hän näki sitten Jumalan kirkkauden. Niin oli, kyllä, totta. Joo. Kyllä. Ja muistatko, mitä kävi en mä kysyä myöhemmin, mitä jälkeenpäin sillä loppuajalla. Mä en muista, oliko siinä oliko me sitten? Joo, oli. Iida, mitä sä koit siitä, kun sä olit etänä? Ja plus sitten, mitä Jumala sitten näytti sulle siitä? Joo, se oli tosiaan, rukoiltiin kaikki sitten Mahin puolesta, tosiaan yhdessä tämän henkilön puolesta. Ja sitten mä aloin näkemään tosiaan niin kuin kuvaa tavallaan, mitä Herra halusi näyttää niin kuin myöskin hänestä sitten siinä, että hän oli semmoisessa niin kuin, tavallaan vähän niin kuin just semmoisessa kalastusverkossa, että se oli niin kuin, huputettu tavallaan sillä verkolla se koko nainen sinne sisälle, ja sitten tavallaan hän oli vaan siellä niin kuin tämmöisessä keräasennossa siellä verkon sisässä, ja sitten tavallaan sen rukouksen aikana Herra näytti sitä, että miten hän todella on se, joka poistaa sen verkon, mikä hänen elämänsä ympärillä on ollut. Ja mä en tiennyt tosiaan hänen historiasta tietenkään mitään, että Herrahan se suoraan niin kuin puhuu, että ei todellakaan, niin kuin, mä en voinut tietää mitään, kun en ollut kuullut näistä hänen historioista niin kuin siinä rukoushetkessä, vaan vasta myöhemmin kuulin. Niin sitten tosiaan se verkko lähti niin kuin pikkuhiljaa niin kuin haihtumaan, että sitä ei vaan otettu pois ja viety jonnekin, vaan se tavallaan niin kuin katosi pikkuhiljaa, se lähti häviämään. Ja se verkko katosi siitä hänen ympäriltä, ja sen jälkeen hän niin kuin havaitsi sitä ympäristöä eri tavalla, ja sitten se katsoi ympäristöä ja tavallaan pystyi niin kuin lähtemään siitä liikkeelle, koska se verkko ei enää hallinnut hänen elämään, niin hän pystyi todella lähteä liikkumaan, ja niin kuin ihan normaalisti. Ei ollut mitään semmoisia niin kuin esteitä eikä mitään niin kuin siinä hänen liikkumisessa ja olemisessa ja muussa. Hänellä oli se vapaus nimenomaan siitä. Vihollinen aiheuttaa tämmöistä. Niin kuin, just sitä häkkikokemusta, mutta hänellä se oli vaan niin kuin aika pieni se häkki nimenomaan, että se ei ollut semmoinen iso häkki, missä voidaan tehdä mitä vaan, niin kuin joku jätti eläintarhahäkki tuolla, mitä mennään, niin ei ole semmoinen, vaan se oli oikeasti aika ahdistavan pieni häkki, että en ihmettelekään, jos on ollut vähän kipua ja tuskaa olla, jos on tämmöisessä asennossa, etkä voi vaihtaa asentoakaan siellä häkissä, niin on pikkusen nihkeä siellä olla, ja verkon kanssa voit liikkua, mutta jos sä alat liikkumaan paljon, niin sähän sotkeudut siihen jo, kun sä osut tavallaan siihen sitten, että kyllä. Hänhän kuvasikin sen, että hän ymmärtää, että nimenomaan se oli se verkko, joka aiheutti niitä kipuja, koska sitten sen jälkeen hän myös kertoi, että hän vapautui niistä kipuista. Niin, niitä fyysisistä. Tai siis, niin, kyllä, fyysisistä kivuista, mitkä ilmentyi sitten niin saman tien Jumala parasi kaikissa siitä, mikä hänellä oli siinä hetkessä, kun Jumalan voima oli hänen päällä. Mutta mitä sitten jälkeenpäin tapahtui? Miitin lopussa, tai siis miitin aikana, niin hän oli rukoillut, että hän ei halua lähteä ilman pyhän hengen voimaa, koska sitten nämä kaikki, mistä asioista hänestä on pelastettu, niin ne sitten tulee takaisin, ja hän ei todellakaan halua niitä takaisin. Ja se on vaan toi kielellä puhuminen, siis, täytyy pyhällä hengellä tekijöille puhumisen merkki, just näin. Just, niin se auttaa, niin se on se voima, mitä hän haluaa. Ja sitten miitin lopussa, ja Andrew sitten meni hänelle ja sitten kysyi, että onko täytynyt pyhällä hengellä. Ja oli sanonut, että oli joskus, mutta se sitten hiipui pois. Ja sitten, hän sitten täytyi loppujen lopuksi pyhällä hengellä. Kuinka pitkään siinä meni rukouksessa? Ei kauan. Ei mennyt. Ei mennyt, kun hän alkoi puhua. Kyllä, just se joku 40 sekuntia vastaava koko juttu kysymykseen, ja se siitä se koko juttu.
sitten rukoiltiin hänen Niin kanssa. me mentiin yhdessä rukoilemaan. Niin. Kyllä. Ja sitten, niin. Se ei ollut edes tuossa videolla, mitä hän niin kuin mainitsi, mutta se, että hän kertoi vielä sitten sinä päivänä, että hän sai uuden kielen. Se ei ollut kieli, jota hän on aiemmin puhunut, vaan Herra antoi hänelle vaan niin kuin uuden kielen suoraan. Kiitos, Ja tämän hän mainitsi siinä videolla sitten, että sitten niin kuin kaikki palautui paremmaksi kuin mitä oli aiemmin. Että Herra toi sen täydellisen palautumisen, mutta vielä enemmän. Ja just tuohon Upgrade. liittyy, että paremmin kuin aiemmin, kun hän kertoi, että hänellä on tosi vahvoja kokemuksia Jumalan kanssa. Ja viettänyt, nyt ei ollut myöskään sellainen todistuksia vuosia siltä, tai niin kuin pitkä aika, että hän vietti monia tunteja rukouksessa, ihan vain kielellä oli semmoinen tapa. Ja se oli niin kuin hävinnyt, ja tuossa sitten todistuksessa hän sanoi, että tämä ei ollut ainut kerta, kun Jumala on pelastanut hänet sen ensimmäisen pelastumisen jälkeen. Eli se oli niin kuin uudestaan niin kuin verkkoja vielä jotenkin enemmän sotkuja, saatana oli niin kuin saanut hänet kiinni vielä pahemmin, vaikka hän oli isoja juttuja Jumalan kanssa kokenut. Niin mutta nyt Jumala vapautti hänet lopullisesti. Aamen. Kiitos Herra. Ja mitä tapahtui sen jälkeen, kun hän lähti sieltä kokouksesta. Mun mielestä tämä oli jotenkin sellainen merkittävä, että kuitenkin me tiedetään hänet, niin hän on ihan semmoinen, että hän kävelee normaalilla tavalla nykyisin ja tälleen. Että se on ihan semmoinen, että sen tapa on normaali. Rauhallinen, pienikokoinen nainen, hyvin pienikokoinen. Kyllä. Ja Siro. Mutta sinä päivänä tapahtui jotain erikoista. Hän ei kävellyt normaalisti ja silleen niin kuin aikuiset ihmiset kävelee tuolla kadulla pääsääntöisesti. Hän oli tosiaan ollut aivan todella hymyileväinen ja hyppeleväinen, kun hän oli lähtenyt sieltä kokouksesta, ja hän ei ollut voinut niin kuin pidätellä sitä niin kuin iloa ja semmoista riemua, mikä hänen sisällään oli, että se oli niin kuin näkynyt silleen uloskin päin. Jumalan valtakunta on vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Ja samalla lailla viesti jokaiselle ihmiselle, niin kuin me tiedetään, että jos on oikeastikin täyttynyt pyhälleen kohdannut Jumalan, niin se voi mennä alas se elämä. Ihminen voi mennä alas, että se menee surkea. Ja sitten siinä ei muistele vaan, että silloin vetoaakin, että joo, silloin täytyy pyhällä hengelle, silloin oli sitä ja silloin tätä. Ei vaan kysymys, että onko se täyttynyt tänään pyhällä hengellä, onko se tänään täynnä pyhä henki, onko sulla nyt se täysi tuli, onko sulla parempi päivä kuin sulla ikinä ollut aiemmin. Ja Jumala pystyy tänä päivänä palauttaa. Tervetuloa! Jeesus palauttaa, eka kertaa elämä muuttui. Ja mennään siitä siihen toiseen eka kertaan, mikä siinä todistuksessa oli. CJ:llä oli semmoinen erityinen tarina siinä taustalla, että hän oli halunnut tulla paikalle jo aiemmin. Hän oli jo joulukuussa yrittänyt tulla silloin, kun meillä oli Jesus Fest keskustassa. Ja sitten meillä ei ollut tietenkään silloin sunnuntaina kokousta yliopistolla, kun me oltiin siellä keskustassa. Ja sitten hän tuli sitten Zoomin kautta matkaan sitten ensimmäisellä kerralla, koska meillä oli myös niitä semmoisia poikkeussunnuntaita silloin vuoden alussa, että me ei päästy sinne lukemalle. Niin hän niin kuin sitkeästi yritti tulla paikalle. Ja joku oli kutsunut hänet. Joku oli välittänyt tämän kutsun. Joku, joka ei siis käy meillä aktiivisesti meidän yhteydessä, ymmärsin. Ja hän tuli sitten, niin kuin hän itse kuvasi silloin ensimmäisellä kerralla, kun hän tuli sinne Zoomiin nimenomaan, että hän on tullut vähän niin kuin katsomaan, että millaista täällä nyt on. Että niin kuin, etsii omaa paikkaansa. Hän tuli paikalle ja hän sanoi, että Jumala on läsnä. Jumala oli läsnä. Mutta sitten siinä hänen taustatarinasta, miksi hän etsii näitä juttuja, niin kuin mikä mies tämä nyt on? Niin Hän sanoi, että hän tuli Suomeen 2 vuotta sitten ja hän oli toisessa seurakunnassa mukana, mutta sitten kuitenkin hänen usko oli mennyt. Hiipunut. Ulkoisesti mukavan näköisessä paikassa, mutta oli niin kuin, ei ollut sitä hengellistä ravintoa ja ruokaa, joka sitten niin kuin, se vaan on se Jumalan tuli. Me tiedetään, mitä se tuli on. Ja kun se palaa, niin sä vaan oot siinä liekessä ja se vaan niin kuin et sä pysty hallitsemaan sitä, se vaan palaa ja vaikuttaa mitä sä teet. Niin hän oli alkanut hiipumaan, vaan vähän niin kuin semmoinen liekki alkaa pienentymään ja pienentymään ja pienentymään ja pienentymään, kunnes se on silleen, että hyvä, että tässä pysytään hengissä. Kun Jeesus on täyttä tulta, Jeesus elää täydessä tulessa, niin jotka hänen uskoo pitää olla tuli kuumia, täysin palavia. Ja se on se justiinsa, mistä Raamattu puhuu, kun on apostolien teon lopuissa, kun siellä on laivahaaksi rikkoutunut, millä Paavali matkusti, niin hän meni rantaan sitten sinne, ja kuka alkoi laittamaan puita sinne tulee? No Paavali tietenkin. Ja kun hän alkoi tekemään sitä, niin käärme lähti pois sieltä. Eli kun sitä tulta laitetaan, niin kun se tuli menee liian kuumaksi, niin saatana joutuu poistumaan. Muuten saatanalla ihan kiva lämpöistä. Täällähän on mukava olla ja luikata. Ei tarvi olla
viileässä ja aivan vaan, että voi mukavasti. Täällä vähän piilossa, kun ei liian lämmin eikä liian valoisa, että mut hoksattiin. Mutta kun Jumalan tuli alkaa palaamaan ihmisen elämässä liian isosti, seurakunnassa liian isosti, saatana vaan joutuu lähtemään. Ja mitä hän sitten kertoi mikä oli hänen kokemuksensa? Hän mainitsi siinä videossa, että hän kohtasi Jumalan, Mm. että hän löysi niin kuin paikan, jossa Pyhä Henki on läsnä ja Pyhä Henki toimii. Ja siinä vaiheessa hän oli vielä sanoi, että on seurannut tähän asti ja on näyttänyt hyvältä ja niin kuin uskoo, että jatkaa, mutta hän ei siinä ollut vielä varma. Mutta voimme kertoa näin No, pari kuukautta myöhemmin, että hän on meidän yhteydessä tänä päivänä hyvinkin vahvasti. Mm. Yksi vastuunkantaja. Kyllä. Ja hän sanoi siinä, että hän niinku on silleen katsoo vielä, niinku, vähän vielä ei ole semmoinen niinku vastuunkantaja siinä vaiheessa vielä luonnosta ollutkaan, mutta että hän katsoo ja nauttii siitä herätyksestä, minkä Jumala on aloittanut häntä elämässä. Niin kuin nimenomaan hän tuli herätykseen, hän oli täydessä liekkiin Jumalan puoleen. Ja hänelle hän sanoi, että yksi merkki siitä, ei vaan niin, hän sanoi, että tämä on ensimmäinen kerta Suomessa, kun hän on kokouksessa yli 2 tuntia ja se ei väsytä häntä. Mm. Vaan hän on innossa, niin kuin, tämä on niin kuin mahtavaa. Että, ja, on. Ja sitten hän sanoi vielä, että yksi merkki hänelle oli siitä myös, että Jumala on tässä paikassa, että hän on kuullut monia asioita suomalaisista. Ilmeisesti että hengellinen elämä ei ole niin hyvä, joltakin, jotka ilmeisesti aiemmin asunut täällä tai muuta vastaavaa ennen. Alkuperäiset suomalaiset on Jumalan liekessä ja aivan täynnä Pyhä Henki. Just ja siinä, että sen Niin siis syntyperäiset suomalaiset. Mm. Joo, Just kyllä. Joo. kun ei se ole kiinni, että onko sä tämmöinen vai semmoinen ruskea vai keltainen vai vihreä. Andrew käyttää hauskaa. Mitä? Keltainen ja Jos vihreä. sä käyttää vaikka blue, yellow, green, ei mitään näköä. Pink. Niin, ei mitään väliä, että mikä väri on. Kun Pyhä Henki tulee, ei se ole ulkopuolella, että tähän joku se on sydämessä, se on sisimmässä. Mm. Ja Jumala tekee tätä nyt Kuopiossa. Nämä tuli ensimmäistä kertaa heidän elämät muuttu. Mm. Ja siksi saatana, just mistä me lähdettiin estää niin kovasti tulemasta, koska eka kerta ihmiset tulee elämä muuttuu. Me tiedetään se, tämä nuori nainen, joka oli vasta Raamiksessa, siis Zoomissa, en sano nyt nimeä tähän näin, mutta että Jumala on vapautti hänet monista pahasta hengistä. Mutta me ei ole sen jälkeen nähty häntä. No nyt tiedätte syy. Koska Jumala on että joka kerta, kun ihminen tulee ensimmäistä kertaa, sen elämä muuttuu. Joko että se ei ole oikeasti kiinnostunut, se päättää, että en enää ikinä näihin juttuihin. Niitäkin on ollut muutama henkilö, mutta ne ei ole etsinyt Jumalaa. Mutta jos etsii yhtään Jumalaa tulee, niin kapum. Se liekki ja se koko ajan kasvaa. Mutta tämä on muuten profeetiamme kaikille. Se liekki, mikä meidän keskellä tulee koko ajan kasvamaan. Niin että kun ihmiset tulee ensimmäistä kertaa, se kokemus tulee olemaan vielä elämää muuttavampi, vielä sille niin kuin, no jos tuossa pöydällä nyt, jos tuossa tuli pikkuliekki, tuo kasvi sille lailla jollakin lailla, ja sä laitat vaikka tähän tämän boxin, mikä on, niin se pystyy vielä olemaan siellä. Mutta jos tuo pöytä on liekessä, niin mitä sä teet? Sä laitat tähän, niin tässäkin on liian kuuma. Se sama etäisyys kuin aiemmin, mutta kun liekki on niin iso, niin mitä lähempänä onkaan, niin sit ei voi olla edes samalla etäisyydellä kuin aiemmin. No entäs tämä koko sohvaan tulossa? Et sä ihan tuolla reunassa huoneessa, kun se on niin paljon lämpöä tuottaa. Ja samalla lailla, kun me jatketaan rukouksessa ja sanassa, rukouksessa ja sanassa, rukouksessa ja sanassa, niin me tullaan aika muistat eilisestä korjaamaan sitä kylvettyä, mitä me ollaan laitettu. Ja sitä Jumala tekee meidän keskuudessa. Kiitos Herra. Mutta sitten, mehän jatkettiin Sioni. Me ollaan nytkin Sionissa. Meillä Sion Ja kokemuksia. sitten CJstä vielä, että hän oli sanonut, että hänen hengelliset, hengelliset laulut. Sitten, Alkoi palautua. niin, Nekin oli kadonnut. niin. Ja sitten ennen Suomen tuloa hän oli rukoillut, että Niin, hän kyllä. saisi paikan. Löytäisi semmoisen elävän seurakunnan. Just tolleen. Ja nyt kun ollaan, mitäs Ako sä sanoit, niin hänen laulustaan, laulelen tähän joskus muutaman laulu hyvin piilossa, ja miten hän laulelee? Okei. Ei, hän laulaa niin kuin äänekästi Herralle, että ne vaan tulee. Kyllä, hän laulaa tosi paljon, ne vaan hengessä, hän laulaa koko sydämestä. Ei Niin, väliä, miltä niin. kuulostaa. Ei väliä. Hyvältä kuulostaa muuten. Joo, mutta- kyllä. Ja hyvät laulutkin. Ja jos häntä esimerkiksi pyydetään, että hei, että voisitko sä rukoilla niin kuin nyt, että vaikka tässä lopussa, niin Mitähän se aina tulee muuten laulaa? niin tulee. Sen mä halusin Joo. just mainita, että nykyisin se ei ole pelkästään se, että niinku, mutta se, että hänen vuoro rukoilla, niin se on ihan silleen, että se on hetken, saattaa olla 2 sekuntia hiljasta ja sitten se lähtee niinku laulun muodossa se rukous tavallaan oikein virtaamaan sieltä sisältä, oikein kumpuaa sieltä. Niin, se on jotenkin niin
se on niin ihana, kun sitten siitä niin kuin jotenkin sen näkee, koska niin kuin sen tietää, että se on niin kuin sen, mitä Herra on niin kuin oikeasti erityisesti vielä häneen asettanut. Kyllä Herra haluaa meitä kaikkia käyttää myös laulusaralla, mutta hänellä on se erityinen jotenkin ekstra voitelu siinä lauluasiassa ja siinä, että ne vaan niin kuin tulee ja tulee, niitä tulee niin kuin paljon. Koska tämä on mitä nyt sana sanoo. Älkää juopuko viinistä, mistä Sillä seuraa syntyy. riedosmeno, mutta täyttykää hengellä, puhuen toisillenne psalmein, hymmenein, hengellisin laulaen ja tehden melodia sydämestänne Herralle. Hän tuli tuleen, liekkiin, herätykseen, on täynnä pyhää henkeä, hän laulaa, niitä vaan kumpuaa, nimenomaan. No se on Amen. kokemus. Mm. Ja sitten itse asiassa siinä kokouksessa juurikin Pyhä Henki antoi meille laulun tämän jälkeen. Ja just kun sinä sanotte, että se ei ole normaali, että ihminen on 2 vuotta yhdessä paikassa, ja elämä niin kuin ei ole täydessä liekissä eikä muutu koko ajan paremmaksi. Että yksinkertaisesti Jumalan ja Pyhän Hengen läsnäolo ei ole silloin läsnä. Mutta nyt kun hän oli kerran ja elämä muuttui täysin, niin on se vähän ero, että 2 vuotta elämä huononee koko ajan. 1 kerta elämä muuttui täysin paremmaksi, mitä siinä aiemmin ollutkaan. Niin Jumala on se muuttava tekijä. Kyllä. Ja sitten me katsottiin vähän, että mitä Sion tarkoittaa. Mikä se onko Hebrealaiskirja 12:23. Te sitä vastoin olette tulleet Sionin vuoren ja elävän Jumalan kaupungin taivaallisen Jerusalemin 10 000 enkelien ja juhlajoukon luo. Esikoisten seurakunnan luo, niiden, joiden nimet on kirjoitettuina taivaissa, Jumalan luo, joka on kaikkien tuomari ja täydelliseksi tulleiden vanhurskaiden henkien luo. Mä oon sitä mieltä, että tehdään näin. Näytetään se laulu, mikä annettiin. Mikä on? No on muuten täällä. Niin onkin näköjään, no siellä. No niin. No Akosuolle. Tää on se. Mä voin ottaa jonkun marakaisen kanssa. Sä otat nää parhaat parhaat varmaan. No niin. Millä kielellä? Meidän musiikin johtaja. Niin, Noniin. pastori Pietro. Kerropa. Otetaan ihan suomen kielellä, kun me nyt Niin. ollaan tekemässä Joo. suomenkielistä podcastia. Okei. Lähde vetämään meitä, lähdetään iloitsemaan Herrassa. Olemme tulleet Sioniin, Sioniin, Sioniin. Olemme tulleet Sioniin, kohtaamaan Herraa. Olemme tulleet Sioniin, Sioniin, Sioniin. Olemme tulleet Sioniin, kohtaamaan Herraa. Olemme tulleet Sioniin, Sioniin, Sioniin. Olemme tulleet Sioniin, kohtaamaan Herraa. Olen tullut Sioniin, Sioniin, Sioniin. Olen tullut Sioniin, kohtaamaan Herraa. Olen tullut Sioniin, Sioniin, Sioniin. Olen tullut Sioniin, kohtaamaan Herraa. Viimeinen. Olemme tulleet Sioniin, Sioniin, Sioniin. Olemme tulleet Sioniin, kohtaamaan Herraa. No niin. Pyhä Henki on ihana extempore kuule. Olette tulleet. Me tiedämme, meidän kokemusta me olemme tulleet. Ei se ole joku vuori jossakin, vaan se on hengellinen Jumalan läsnäolon paikka. Taivallisjärvi 10 000 enkeliä. Me ollaan nähty enkeliä vaikka kuinka monta kertaa. Huomasitteko muuten viime kerralla? Andri sanoi alussa, että Mahi sun takana enkeli. Mäkin sitten näin. Ja mä sanoin, että no niin, että anna mennä vaan sanoa Mahille, mitä sulla on sanottava. Huomasitteko, Mahilla oli opetus? Ja semmoinen voitelu sen päälle. Yhdistättekö nyt? Kyllä, ja siellä ei se suoraan, Andruka ei sanonut suoraan, että no niin, että Mahi sinä saat kertoa, vaan se kävi kierroksen, olisiko sulla sanottavaa, se kävi kaikki muut läpi ja sitten sieltä tuli, että kyllä mulla olisi sitten sieltä. Kun siis alussa Andri sanoi, että Mahi sun takana on muuten enkeli. Mä näin myös se enkeli ja niin kuin mä sanoin sitten sille enkelille, että mitä sulla on sanottavaa Mahille, että tee vaan se. Ja muistatko sitten kysytte, että kellä pastoreista olisi jotain jaettu? Sitten Gretaanko sulla? Mulla oli aluksikin kokemus hengessä, että Mahilla nyt, mutta mä halusin niin kuin sillä lailla, eikö niin kuin luonnosta, että Gretaanko sulla, Ahunsi, CJ, Mahi. Näyttikö se ilme? Se oli justiinsa enkelien. Enemmän niin kuin palvelee luonnostaan, on palveleva henkiä, palvelee meitä. Juhlajoukolla on, kyllä me juhlittiin niin kuin niidenkin. Esikoisen seurakunnan luo, niiden joiden nimet on kirjoitettu taivassa, Jumalan luo, joka on kaikkien tuomari täydellisesti tulee vanhurskaiden henkiä. Me emme palvele enkeleitä, vaan enkelit lähetettiin palvelevana henkinä, niin kuin tosiaan on puhuttu, palvelemaan meitä uskovia. Niinhän on tullut vaikka sanomaan tai Jumala, mitä voitellaan antamaan toimimaan siinä näin. Se on ihan luonnollista. Me palvelemme Jeesusta.
Amen. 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 Ei jää Ei epäselväksi. enkeleitä. Ei yhtään enkelit kumarta. Ei, Raamatussa ei puhuta enkelit kumarta, mutta me ei kumarta kellekään enkelit, me kumarta Jeesus. Niinpä. Mutta Ne ei kuolleet meidän puolestamme. ei, Niin. Hyvä. ei. Mm. Eikä Jeesus ollut yhdenkään niiden puolesta myöskään. Niinpä. Ei, ne on meidän palvelijat. Hän niin kuin koirat. Niin, Jep. Semmoisia palvelevia koiria on paljonkin meillä yhteiskunnassa. kyllä. Ja siinä lopussa, minkä mainitsikin tässä ennen kuin alettiin podcastin justiinsa, oli se, mistä puhuttiin näistä jaloista. Muistatteko? No sä Jytti, sä mainitsit siitä, niin mainitsitko se, ja miten se liittyy, miksi siitä mainittiin nyt? Siis meillä oli nyt oli ihan muutenkin oli seurakunnassa puhetta näistä jaloista ja just Kyllä, siitä, että kyllä. mihin me mennään, niin tavallaan sillä on niin kuin sen me merkataan se paikka niin kuin hengessä myös. Jos me ollaan hengessä painavia. Niin jos sopii, ollaan kyllä. hengessä painavia, mutta voi olla, jos on hengessä tosi kevyt, niin jos mietitään luonnollistakin sitä, että jos on vaikka tosi kevyt niin kuin ihminen ja vaikka lapsi, niin eihän se jalanjälkihän on tosi semmoinen kevyt ja sehän niin kuin, ei siitä jää mitään semmoista jälkeä siihen kunnolla, mutta sitten kun on niin kuin painava, niin sittenhän siitä jää fyysisestikin isompi jalanjälki, mutta se on myös hengessä sama asia. Jos on hengessä kevyt, niin sähän melkein niin kuin liidät siitä vaan eteenpäin, silleen, niin kuin, ei se hipaaseekin Ei ehkä edes maalle. tiedä, että sä olit siellä. Niin. Ei vaikuta. Mm. Mutta sitten kun on painava, Hengessä niin jää kunnon jäljet ja Kyllä. tuliset jäljet jää oikein, ja sitten se jää vaikuttamaankin sinne, että vaikka se jotenkin joku ei edes muuten huomaisi, mutta se huomaa sen ilmapiiri on muuttunut. Just. Mm. Ja se on, kun menet seurakuntaan, varmista ilmapiiri. Mm. Onko se ilmapiiri semmoinen täysi ilo? Onko se semmoinen niin kuin hyvin sivistynyt ja uskonnollinen ja hiljainen ja älä tee vääriä? Vai onko se semmoinen siellä on ilo, kun sä meet sinne, niin sä oot vapaa ja sä koet, että mun elämä tulee muuttumaan, kun täällä, että Jumala on läsnä, täällä jotain tapahtuu, semmoinen rauha. Että kun 2 tuntia tilaisuutta ei ole silleen, tai 3 tuntia mennä, että no milloin me pääsee iltapäivä kahville ja pitäisi päästä jo kotiin, vaan sä oot se, ihmiset jää vaan monestikin ihmiset jää vaan istumaan. Mm. Että he jää vaan istumaan. Miksi? Koska Jumala on läsnä. Ei mihin siitä on kiire. Niin me halutaan tulla aina Sioniin, eikä vaihdeta sitä mihinkään käytännössä. Kun me päästään Jumalan läsnä, ei mikään sitä arvokkaa. Ja kaikki, ketkä on Kuopiossa paikalla, niin voi tulla paikalle sunnuntaina yliopistolla. Mikä se osoite nyt oli? Yliopiston ranta. Onko se 15C3? Joo, Jeesus on yliopistoranta 15 C joka sunnuntai 1-4 tai ainakin 4 asti. Vähintään. Kyllä, miten kestää. Ja ensimmäisellä kerralla elämä tulee muuttumaan, että jos on sydän avoinna. Tulee sairauksiesi, ongelmiesi, mielenterveysongelmiesi, velkojesi, avioliittokriisiesi, kaikkien kanssa sinne, niin Jeesus sanoo Raamassa, että jonka poika vapauttaa on todella vapaa. Ja myös nämä, mistä keskustellaan, nämä raamikset, ne on niihin tervetulleita myös kaikki. Jep. Se löytyy, se osoite meillä, eikö Rukouksen seurakunnan sivuilla kanssa, ei taida olla näitä, mutta Ei ole siinä. flamethefreeze.com, niin sieltä löytyy linkit tähän lauantaihin ja voi laittaa myös sähköpostia johonkin sähköpostiin, mitä meillä on, tai tekstiviestinä, niin autetaan paikalle. Niin lauantaisin kello 18, joka toinen viikko on raamis, joka toinen viikko on rukous, ja sekä lauantaisin että sunnuntaisin on aina käännös myös suomeksi. Kyllä, kaikki on suomeksi ja englanniksi. Jokainen, joka haluaa kohdata Jeesuksen, niin pääsee kohtaan. Siinä. Joo. Kiitos Herralle. Joo. Amen. Amen.